Miksi mä rupean nyt jo vähän herkistyttää? Nimittäin mun puolisolle tarkoitettu joululahja, jonka reaktion tuutte myöskin näkemään tällä videolla. Mut ennen sitä palataan pieni hetki taaksepäin ja tarkalleen ottaen siihen hetkeen, kun mä keksin tämän joululahjaidean. Kyseessähän ei ole mikä tahansa lahja, vaan valokuva-albumi, joka tulisi sisältää yli 500 kuvaa meidän häistä. Mä ajattelin tänne olevan ihan helppo juttu, mutta kuka oiskaan arvannut, että mä tuun itkeä tämän tekemisen aikana vähintään yhtä paljon, mitä mun puoliso itki meidän häissä. Mä kävin just äsken hakemassa tämän paketin postista. Mä oon yllättynyt, miten iso tää on. Mun puoliso on tulossa parin tunnin päästä kotiin ja mä ajattelin, että mä yllätän hänet tällä heti. Mä odotin tätä pakettia itse kun kuuta nousevaa ja mä olin ihan varma, että tästä tulee hyvä, mutta... Tää on niin hieno! Miksi mä rupean nyt jo vähän herkistyttää? Ei, mä en halua katsoa enempää. Ei, mä täytyy pakata tää. Mut tuntevat tietää, mä rakastan valokuvia ja ne on mulle ihan äärettömän tärkeitä. On vaan ihan taianomasta, miten yhden kuvan kautta pääsee käsiksi takaisin niin moneen tunteeseen. Joululahja! Kuten ilmeistä voi päätellä, niin mun puoliso kyllä yllätyi tästä. Hän ei oottanut mitään, eikä hänellä ollut myöskään mitään käryä siitä, mitä ton paketin sisällä oli. Missä tää on? Kuka tän on tehnyt? Minä? Oot tehnyt tän? Joo! Kovaa tennistä. Toki kuva-albumia voi kuvata noillakin sanoilla, mutta mä sanoisin, että tämä kirja on elämänmittainen muisto. Musta kaikenlaiset kuvalahjat on niin ihania, koska ne on oikeasti persoonallisia. Ne ei katoa muodista koskaan ja näihin hetkiin voi aina palata uudelleen ja uudelleen. Ja kuten huomaatte, niin ne herättää paljon tunteita ja erilaisia ilmeitä ja eleitä, mikä on mun mielestä ihan parasta.